Moi ja tervetuloa Jessan ja Jutsen kanavalle, Eli tässä vlogissa näette meidän viikonlopun. joka alkaa kello 4:30. Meidän messasta. Mennään suoraan videoon. Ai. Mennään huomiseen päivään. Huomenta. Eikö nyt on seuraava päivä? Täällä ollaan aamupalalla. Kiva. Tässä teet aamukahvia. Pienysli, jogurttia, banaanijogurttia. Oho. Hyvä, otan tätäkin. Eli tässä mun aamupala. Tässä mun aamupala. Ja tulin nyt tähän, kun mulla oli vähän huono olo. Kohta lähdetään hakemaan mulle koko vartalopeiliä. Ja ehkä mikroa. Eli nytten pitäisikö laittaa tähän? laitettiin tämmönen peili. Eli nyt saatiin tää tänne autoon. Ja nyt ollaan lähdössä. Tai siis nyt mennään hakemaan mikro Pekalta. Nyt saatiin myös Pekalta mikro. Tai siis toi on Iisun siskolta oikeesti, mutta Pekka vähän auttosi sen saannissa. Joo. Hui. Joo, nyt mennään kämpille. Sitten mennään varmaan keskustaan. Käydään buffilla. Ja sitten ehkä pelaa futista. Katsotaan. Tässä on meidän laskuskärpi. Eli nyt ollaan shoppailemassa ruokaa. Ja me mennään tänään siis Natskille ja Liikasolivuorolle ja tähän kaikkea kivaa. Joo. Siellä kokkaa isosti. Tää tulee sitten seuraavaksi. Nam. Se on pastaa. Ja tässä on vegistä. Tässä on uusi mikro. Sitten kuuluu tämmönen ääni. Miten tää toimikaan? Tommonen perusääni vaan. Ai jaa, mäkin. Tässä on ruokaa. Me ollaan niin onnellisia nyt, kun me saadaan ruokaa. Jeps. Ruokajuoma. Niin, pari. Nyt maistetaan. Vesmeloni. Tää ruoka on siis ihan sikke. No en tykkää. En yhtään. Nyt me ollaan siis lähdössä retkelle. Jyrlään. Jee. Tildan ja Lumian kanssa. Se on mun Stanley, totta kai se on aina mukana. Sitten on rajari. Täällä on meidän eväät. Kaikkea tommosta herkkua. 17 minuuttia. Mikä on sun lempi iteeli, minkä sä olit mukaan? Vaahtokarkit. No tää. Nyt me ollaan täällä luonnolla. Helmassa. Niin, näin sitä pitää. Ja mennään siis seuraavan johtaja. Äiti Suomeen. Ja nyt on Millan vuoro. Johtaja. Okay.
ollaan luontopolulla. Ja nyt meillä on puita. Ja kohta ollaan siellä laavulla. Jee. Ja täällä on vissiin joku lauttakin. Mä en kyllä pysty vetää. Antaa uutta tänne laille. Jee. Täällä on tulet pystyssä. Tässä meidän eräät. Anna tämmöset. Miten tuli ostettua sitten? Täällä jossain ei ollut missään. Vai niin ne sais varmaan sydänkohtauksen? Oikeesti. Semmosta. Onko hyvä makkara? Tässä menee oikeesti. Musta pitää polttaa reistä eskelettiin. Tässä on tää pulla. Se näkyy vaan, kun me syödään jatkuvasti. Ruokaa. Mä oon nähnyt yli 2. Se meni täksi viikoksi, lähti Espanjaan. Tai siis on ensi viikon. Eikö sulla nyt kavereita? On se Eva. Nyt ollaan lähetty. Ville lähti omille teille. Me ei pääse saada Joo. Se olisi 15 € per oppi. Mennään takas. Oi, takas. Takas. Tää oli omalla vähän. Ihana luontoretki. Tässä sitä vain kävellään. Vau. Oho. Ihana tämmönen reitti täällä. Ihana tämmönen metsäpolku. Ihana pimeetä. Kohta me varmaan eksytään. Mä juoksemaan karkuun ihan oikeesti. Kiva, että on jätty mut tänne yksin. En tiedä mitä mä teen. Apua. Vaan pelottaa. Tää on tämmönen pimeä metsäpolku. Nyt me ollaan unilla. Ja täällä on ihan joulutunnelma. Nyt ollaan täällä viettämässä iltaa. Joo, eli käytiin saunassa ja uimassa ja oli sammakoita ja kaikkea kivaa. Kivoja yllätyksiä. Ja kohta nukkumaan ja kotiin. Riittää jokaiselle minulle. Tää ei saa Joo. Eli nyt on sunnuntai ja kello on 23:53 tai jotain tummasta. Ja mä menen kohta nukkumaan. Mä oon siis oikeesti kipeä.
Mutta tää viikonloppu oli tässä, niin nähdään ensi videossa. Moikka!